Selvä. Eli tässä on tää Battle-reportti ja se on nytten Tau ja Chaos Space Wolfit. Ja no mä en suoraan sanottuna keksi mitään, minkä takia Tau ja Chaos taistelis yhdessä. Koska toi Space Wolfien armeija on koostaan huolimatta pisteissä todella iso. Että tässä on deployment ja reservissä pari henkilöä. Korneberserkkeä. Ja kaikkia muuta on reservissä. Deployment ja armeija koko on 2000 pistettä. Kummallakin paitsi meillä on 2002. Toivottavasti nyt riittää. Niin. Juu, lähdettiin liikkeelle. Joo, kukaan ei kuollut. Kaikki meni panssareista pois. Paljon hutejakaan ei edes tullut, mutta kaikki meni panssareista kimposi. Huolimatta siitä, että mulla on ihana määrä plasmakanoneita ja kaikkea muuta roskaa tuolla Longfangilla. No niin. Hammerhead ampuu Dreadnoughtia, mutta ykkösen niin ei panssarista läpi tykki ole. Ei ihan mennyt kuitenkaan. No niin, mut tää on tällaista etenemistä, toivottavasti joskus edes päästään lähelle. Niin siinä nämä, kuten näkyy, koitti vähän tykittää. Space Wolfit etenee tasaisena rintamana sieltä. Se on Lone Wolfi, piilottelee siellä pelkuri. Niin. Okay, vaikka toisaalta kyllä Grootitkin niitä on pelkureita. Okei. Sitten seuraava vuoro. Juu, Devilfishit ja nämä. Seuraava vuoro. Viidakkotaistelu jatkuu. Eli kakkosvuoro on nyt ohi ja epäpyhällä liittoumalla menee todella mahtavasti. Groot-ryhmää tuhottiin kokonaan. Ja Lone Wolfin tappoi Sniper Drone, Spotteri Seeker-missileillä. Eli täällä on aina yksi Seeker-missilä käytössä. Ja sitten tämä ryhmä täällä poistui ja on tuossa nyt. Ja siis tuollakin on toinen ryhmä. Korneberserkin tulossa sieltä. Niin, Korneberserkin tulossa. Space Wolfit ei kärsinyt paljon vahinkoa, siellä on kuolleet. 3 jätkää, 1 Lone Wolfi. 1 Lone Wolf ja 2 muuta. 1 Wolfguardi, 1 Greyhunteri. Noin. Ja sitten autokäynnit täällä. Niin. Tankkeet. Ja Hammerhead sai aseen pois, plasmatykkiä ei ole enää Dreadnoughtilla. Täällä on epäpyhän liittouman kuolon lista. Täällä on kuolleet. Plus sitten tästä kun kuolee. Stealth-tiimin viimeinen jäsen sinnittelee siellä. Okei, sitten kolmannelle vuorolle. Eli kolmas vuoro on nyt ohi. Ja täällä on vähän kuollut jätki, kiitos mun hyvin epäonnistuneiden armor saveen. Elikkä täällä on kuolleena kaikki isoja jätkää. Yksikään Long Fangi ei kuollut. Vaikka mun Hammerhead ampui niitä Large Blast. Kukaan kuollut. Meni vähän huti ja 2 otti vaan testin. Sitten täältä on porukkaa kuollut. Mun Wolflordilla on 1 roundi jäljellä. Ja Logan Grimnarin kaikki tallella, mut ryhmä on vähän kadonnut. Molemmat ryhmät on kutistunut. Tuolla Berserkit otti yhteen Greyhunterien kanssa. 1 kuoli. Ja niin, 1 Greyhunter kuoli. Ja sen enempää täällä ei tapahtunut. Ei. Tämä on Wrecked. Täällä ei tapahtunut oikeastaan mitään. Dreadnought ei osunut lähitaistelussa. Dreadnoughtilta ja täältä Dreadnoughtilta, Chaos Dreadnoughtilta lähti käsi. No sitä ei voi ottaa irti. Metallinen. No. Sitten jäädään odottelemaan. 4. Vuoro mennyt. Tää kerrankin näyttää tasailta. Elikkä täällä on vieläkin tämä ihmeellinen taistelu menossa. Täällä on 1 Korneberserker, joka vieläkin seisoo siellä. Vaikka joutuu vaikka kuinka monen aivan vihollisassalttaamaksi. Nämä juoksivat. Jätkä. Täältä kuoli kaikki.
Siis ihan kaikki. Hammerhead ampui Longfangeja, mutta kukaan ei kuollut, vaikka osui kyllä ihan napakymppiin. Ja siinä kaikki. Ei Tosta kuoli Niin, sit Niin, kuoli sanoi jo. Longfang. Niin, ei tää nyt mitään ihmeellisempää tapahtunut. Porukka alkaa vähenee. Poltterilla on tylsää. Niin. Vuoro 5. Joo. Vuoro 5 meni seuraavasta. Tosta tyhjeni, tai yksi toi Terminaattori. Dreadnought on nyt vapaa. Perääntyi 6 tuumaa. Joo. Hammerhead ei saanut taas mitään aikaan. Seeker Missille Dreadnoughttiinkaan ei saanut paljon mitään aikaa. Se ei voi käyttää Flameria enää. Paha juttu. Ja pari heppua kuoli tuolta mun hienon tulituksen tältä tiimiltä. Longfangit on tossa. Edelleen. Ja mitä muuta ei ole Ja tapahtunut. tää ryhmä täältä juoksi yli laidan, että Kaauksella ei ole enää yhtään mitään muuta kuin toi Dreadnoughtti. Mulle käy kohta aika huonosti. Juu, vuoro on Vuoro 6. Vuoro 6 on ohi ja vahinkoa on tullut tasaisesti. Dreadnought on immobilized, eli se ei pysty liikkumaan ja se ei myöskään pysty käyttämään liekiheitintään ensi vuorolla. Ja sitten tässä on kaikki mitä on taulta jäljellä. Niin. Täällä on yksinäinen tää ryhmä. No, Greyhuntereita ja niin. Ja täällä on kaikki Longfangit. Niin. Edelleen. Yksi Greyhunter-ryhmä kuoli ja kaikki Fire Warriorit kuoli ja mun Dreadnought on komentaja menetti yhden haavan. Noniin. Mun Dread on Breaker. Niin. Kaosilla Siinä on romua. Puhdasta rautaromua. Niin kuin täällä. Joo. Sitten vuorolle 7, joka on viimeinen vuoro. Aivan, viimeinen vuoro.